vuoteen puhunut mun äidin kanssa. En mä voi aloittaa puhelimessa kertomalla, että mä oon lesbo. Oikeesti ne on niin maalaisia. Mervi. Meillä on tällainen rakkausjärjestely. Mitä sun Miko? I'm Mervi's girlfriend. Nää on lakiset napalankoja. It means that we both fuck Mervi. Oh! Varahmos. Se pakolaisemme, joka tuli Suomeen. Se on täällä. Natsit piirittää meitä. Me ollaan oikeasti vaarassa. Ei ne mitään natseja ole. Me ollaan tässä tilanteessa, koska maalitehtaan pakolaiskeskuksesta on aiheutunut ongelma. Pakolaista. Se on vastaanottokeskus. Meillä on kello 12 asti aikaa luovuttaa Moosenit meille. Onko sun vanhemmatkin muslimeja? Haetko se turvapaikka? Otetaanko yhteisymmärryksellä? My father doesn't drink. Mitä mä sanoin? Ei, vaan alkoholisti. Porukat on sit pervoja, ja susta on tullut natsi. Nyt oot muuttunut suvakki lesboksi. Rakastan sua. Asemiin! Miten muuten toi ryhmäseksisekoilu mahtuu tuohon kristilliseen ajatteluun? Jumala armahtaa, mutta seurakunta ei.